Jos haluat olla mukana tässä harjoituksessa, niin istu tai asetu mukavaan asentoon. Sulje silmäsi, jos se tuntuu hyvältä. Anna hengityksen kulkea luonnollisesti. Tunnustele, miten kehosi lepää tuolia tai lattiaa vasten. Vie huomiosi hengitykseen. Huomaa, miten ilma kulkee sisään ja ulos. Anna tämän hengityksen rytmin rauhoittaa. Laske toinen kätesi rinnan päälle, sydämen päälle ja toinen vatsan päälle. Hengitä muutaman kerran lempeästi, kuin haluaisit luoda tilaa ja lämpöä rintakehään. Kysy sitten hiljaa mielessäsi, onko jokin asia tai tunne, joka kaipaa huomiotani juuri nyt. Anna mieleesi nousta se, mikä on tullakseen. Se voi olla muisto, tilanne tai vain epämääräinen tunne. Valitse yksi ja pysähdy sen äärelle. Huomaa, missä kohtaa kehossasi tämä tunne tuntuu selvimmin. Ehkä se tuntuu puristuksena rinnan päällä tai painona hartioissa tai levottomuutena raajoissa. Jos haluat, voit nimetä tämän tunteen hiljaa mielessäsi. Anna hengityksen kulkea lempeästi juuri tähän kohtaan. Kuvittele, että hengitys luo sinne lisää tilaa. Kannattelee ja pehmentää. Jos tunne käy liian voimakkaaksi, palaa takaisin hengitykseen. Anna sen olla sinun turvapaikkasi. Sano hiljaa mielessäsi, mikä tämä tunne onkin. Voin antaa sen olla. Voin suhtautua siihen lempeästi ja ystävällisesti. Niin, että se tunnekin ymmärtää, että minä olen ystävällinen ihminen. Tämä on vakaa ja turvallinen hetki. Saan olla rauhassa oma itseni. Voin vapautua kaikesta ponnistelusta ja yrittämisestä. Ja lähetän itselleni myötätuntoisen ja rakastavan tervehdyksen. Hengitä rauhassa sisään ja puhalla ulos. Tunne sisään hengitys ja tunne ulos hengitys. Laajenna sitten tietoisuuttasi kehoon. Huomaa, miten kehosi koskettaa tuolia tai lattiaa. Tunne jalkapohjat lattiaa vasten. Tunne kätesi tuolin selkänojia, käsinojia vasten. Ja laajenna tietoisuutta vielä ympäröivään huoneeseen. Kun olet valmis, avaa silmäsi rauhassa. Palaat tähän hetkeen läsnä olevana ja levollisempana.
Kiitoksia.